Joo, eli tervetuloa tosiaan tähän Suunnitteleko yrittäjyyttä -webinaariin, tämän syksyn ensimmäiseen. Nyt tänään puhutaan siitä, että minkä näköisiä asioita yrityksen perustamiseen liittyy, niin kuin ennen ja jälkeen starttirahan hakemisen. Tämä Teams tallennetaan se tallenne tulee sitten tämän viikon aikana tuonne Oulun seudun uusyrityskeskuksen kotisivulle, mistä sen voi käydä katsomassa, jos haluaa vielä uudelleen tai jos kaveri vaikka haluaa katsoa. Ja mun nimi on Satu Lankinen ja teen tätä Oulun seudun uusyrityskeskuksen kanssa yhteistyöstä näitä webinaareja. Meillä on linjoilla myöskin Anneli Rintapaavola uusyrityskeskukselta ja Anneli seurailee sitten chattikeskustelua ja katsotaan niitä kysymyksiä ja kommentteja sitten ihan lopuksi. Eli sinne chattiin voi kirjoittaa kysymyksiä, kommentteja, mitä tähän asiaan liittyy, niin vapaasti. Ja siinäpä ne tärkeimmät, niin käydään asia. Mä suljen tuon mun kameran vielä. Näin. Eli tosiaan tämän päivän aiheena on yrityksen perustamisen toimenpiteet. Mitä pitää tehdä ennen starttirahan hakemista ja sen päätöksistä odotellessa ja sitten sen jälkeen. Kun yritystä alkaa perustamaan tai suunnittelemaan, niin siinä suunnittelussa on niin kuin oikeastaan 3 semmoista vaihetta. Elikkä on se ideointivaihe, silloin kun on sitä ideaa ja intoa, on niin kuin mielenkiintoa alkaa yrittäjäksi ja on saanut jonkun hyvän yritysidean tai on nähnyt myytävänä tai kuullut jostakin mielenkiintoisesta yrityksestä, joka on esimerkiksi myytävänä. Mutta on olemassa se niin kuin tavallaan ylätason ajatus siitä, että minkälaista yritystä on perustamassa. Ja siihen pitää sillä yrittäjällä on paljon mukavampi alkaa yrittäjäksi, jos on mielenkiintoa itsellä siihen asiaan. Mutta tosiaan, kun on se ylätason kuva olemassa, niin sitten siihen pitää saada vähän realismia. Elikkä se realismi on sitä, mistä me puhutaan nyt tänä päivänä. Elikkä aletaan tekemään niitä liiketoimintasuunnitelmia ja talouslaskelmia ja suunnittelemaan muutenkin sitä yrityksen perustamista, että millä tavalla sitä yritystä pyöritetään, mitä siihen tarvitaan, minkälaisia osaamista, tiloja, laitteita, lupia tai mitä ikinä siihen tarviikin onko ne olemassa, jos ei, niin mistä ne saadaan. Sitten mietitään sitä, että paljonko tarvitaan rahaa, paljonko on rahaa olemassa ja muita asioita. Haetaan sitä starttirahaa, haetaan sitä pankkilainaa tai jotakin sijoittajaa siihen matkaan tai mitä ikinä. Eli kaikennäköisiä asioita, tosi paljon niitä. Eli aletaan käytännössä tekemään sitä yrityksen suunnittelua, että se pääsee vauhtiin. Eli niin kuin tuossa kuvassakin on talon piirustukset, niin se on vähän sitä piirustusten tekemistä ja suunnittelua. Ja sitten konkretia on se, kun se yritys perustetaan, kun sen ensimmäinen päivä on ja sitten aletaan toimimaan, pyörittämään sitä yritystä käytännössä, tekemään niitä asioita, mitä ollaan suunniteltu. Eli 3 vaihetta. No, miksi se yrityksen suunnitteleminen on tärkeää? Se on ensinnäkin tärkeää itselle. Se yrityksen suunnittelu tehdään siis myös muita varten, mutta ennen kaikkea itseä varten. Eli itsellä se ajatus kirkastuu siitä yrityksen siitä, että minkälainen se yritys on, niin itselle tulee niin kuin ajatusta. Sitten siinä näkee niin kuin semmoisiakin asioita, on pakko miettiä, mitkä ei välttämättä ensimmäisenä tule mieleen tai jotka ei ole niin kauhean mieluisia tai jotakin muuta, mutta tulee itselle semmoinen käsitys siitä kokonaisuudesta, että mitä kaikkea tähän yrittäjyyteen liittyykään. Ja sitten ne ideat ja ne omat ajatukset, jos oli vaikka suunnitellut kissakahvilaa tai puutarhamyymälää tai sähköautokauppaa, ne ideat tarkentuu suunnitellessa ihan käytännön toimenpiteiksi. Elikkä jos on perustamassa sitä autokorjaamoa tai ompelimoa, niin pitää olla ne tietyt laitteet. Tai kaupassa pitää olla tietyt laitteet, pitää olla kassat ja kylmälaitteet ja
vaat ja kaikki muut. Sitten kun sitä suunnittelee, niin sitä alkaa myös selvittämään, että mistä ne laitteet saadaan, ne tarvittavat laitteet ja ne tarvittavat osaajat ja muut. Ja tehdään tilauksia mahdollisesti ja muita tai varauksia. Ja sitten tosiaan, niin kuin tuossa vähän mainittinkin, niin se yritystoiminnan laajuus avautuu, kun sitä miettii ja käyttää esimerkiksi vaikkapa liiketoimintasuunnitelman ohjeita tai talouslaskelman pohjaa, niin huomaa, että mitä kaikkea siihen kuuluukaan. Elikkä siinä suunnitellessa voi välistä vähän tuntua, että apua, että mitä kaikkea tässä pitääkin tehdä, mutta monet asiat hoituu aika näppärästi ja sitten ei saa kuin pala kerrallaansa. Ää, Se kuitenkin tässäkin vähän pitää paikkaansa se, että hyvin suunniteltu on puoliksi tehty. Se helpottaa tekemistä, kun asiat on miettinyt valmiiksi. Suunnitellessa saa myös erinäköisiä näkökulmia asioihin, kun sitä suunnitellaan sitä yritystä vaikkapa sen talouden näkökulmasta mietitään, että mihin kaikkeen kuluu rahaa ja mistä sitä tulee tai sitten vaikka sitä lupa-asiaa tai sitten kun mietitään vaikka jossakin valmistavassa toiminnassa niitä aikatauluja. Että esimerkiksi vaikka se, jos on vaikka puuseppä ja tekee vaikka jotakin huonekaluja tai jotakin muuta, niin kun alkaa miettimään sitä aikaa, että paljonko minkäkin vaiheen tekemiseen kuluu aikaa, niin sitten niin näkee, että mitä pystyy tekemään ja myöskin saa näkemystä siihen, että paljonko siitä sitten pitää sitä työstä laskuttaa. Suunnitellessa siellä on, kun käytetään niitä tiettyjä pohjia ja vallan prosesseja, niin siellä huomaa plussia ja miinuksia. Eli kun siellä on pakko laittaa niitä asioita, tehdä vaikkapa swottia tai jotakin muuta, niin siellä pitää miettiä, se niin kuin tavallaan sut ohjataan miettimään myöskin niitä ikäviä asioita tai niitä vähän hankalampia asioita. Että vaikkapa siinä kissakahvilassa, että miten se sitten vaikuttaa allergisiin ja onko kiinteistössä lupaa tehdä sellaista toimintaa, että siellä on eläimiä tai mitä ikinä onkin. Ja sitten tosiaan, ja kerran tuossa mainittinkin, että hyvin suunniteltu on puoliksi tehty, niin siinä rakentaa sille omalle yritykselle vakaamman perustan, kun on tehnyt sen suunnittelun kunnolla ja ottanut huomioon myöskin esimerkiksi nimenomaan ne ikävät asiat, suunnitellut rahaa, talousasiat kunnolla, niin näkee, että mitä se pitäisi käytännössä, mitä pitäisi tapahtua ja muuta. Niin kun ymmärtää sen kokonaisuuden, niin silloin on paljon parempi mahdollisuus onnistua siinä toiminnassaan. Ja kun tehdään kunnolla ne suunnitelmat, niin silloin jos yrityksessä on useampi yrittäjä, on vaikka 3 henkilöä, jotka on yhdessä perustamassa sitä yritystä, kun ne suunnitelmat on tehty kunnolla, niin sitten niillä jokaisella on samanlainen, ainakin on mahdollisuus olla keskenään samanlainen suunnitelma ja samanlainen käsitys siitä, että mihin ollaan menossa. Jos sitä yhteistä suunnitelmaa ei ole, niin voi käydä niin, että jokainen vetää sitä toimintaa vähän omaan suuntaansa ja se voi hajota se homma. Tokihan se voi hajota, vaikka se olisi niin kuin hyvin suunniteltukin, mutta paremmat onnistumisen mahdollisuudet on sillä, että tehdään se yhteinen liiketoimintasuunnitelma ja tehdään sitä semmoinen, että kaikki voi niin kuin sitoutua siihen. Samoin taloussuunnitelma, että kaikki voi sitoutua siihen, mitä ollaan tekemässä. Niin se on hyvä asia ja siinä kirkastuu kaikille ne realiteetit, että miten se homma pitää toimia. No, suunnitelmat on myöskin tärkeitä sen rahoittajien vakuuttamisen. Jos hakee starttirahaa, niin silloin on tietyt pakolliset suunnitelmat oltava tehtynä. Samoin pankkilainaa varten kyllä ne siellä kyselee liiketoimintasuunnitelmaa, laskelmaa ja tämän tyyppisiä. Ja sitten sijoittajatkin niin kuin aika useasti kyselee niiden suunnitelmien perään ja myös niiden dokumenttien perään. Ja tuossa jo sanoinkin, että starttirahan edellytyksenä on se, että suunnitelmat on tehtynä. No miten se sitten käytännössä onnistuu se yrityksen suunnitteleminen? Ensinnäkin kannattaa etsiä tietoa, kannattaa etsiä ideoita. Jos on suunnittelemassa, perustamassa jotakin vaikka ravintolaa,
mitä ikinä onkin, niin seurailee sitä, että mitä siellä ravintolamaailmassa tapahtuu paikkakunnalla, Suomessa yleensä, maailmalla, mitä ikinä onkin, mitä ne trendit on ja sen tyyppiset. Anteeksi. Vähän yskästä. Mutta tosiaan niin kun seurailee, että mitä maailmalla tapahtuu, vaikka tosiaan siinä ravintolassa, niin mietiskelee vaikka niin kuin erinäköisiä ruokatrendejä tai jotakin muuta, niin etsii siihen ideoita. Ja sitten voi siinä ravintolassa myöskin se miljöö on tärkeä, niin seuraa ja miettii, että mikä voisi toimia siinä, minkä näköisen sitä omasta ravintolasta haluaa ja minkä näköisiä muut tekee ja myöskin niin kuin kaikkea keittiötoimintaan liittyviä innovaatioita tai käytäntöjä, hyviä tapoja. Elikkä niitä tietoja löytyy monesta paikkaa. Netti on pullollansa, on kirjoja, lehtiä, voi kysellä ja seurailla ja katsella, miten ne vastaavat toimijat toimii. Kannattaa tutustua yrityksen perustamisoppaisiin. Niitä on tosi hyviä, niitä on paljon erilaisia olemassa voin kyllä lämpimästi suositella Uusyrityskeskuksen perustamisopasta. Ää, Sitten on tuossa kuvaakin vielä vähän myöhemmin, niin siellä on hyvin laajasti niistä eri asioista, mitä pitää ottaa huomioon. Kaikki asiat ei ole välttämättä oppaissa kirjoitettu ihan niin kuin täysin avaavasti, että siinä olisi niin kuin kaikki se tärkeä asia, mutta sieltä saa yleiskuvan ja sitten niistä itselle tärkeistä asioista voi sitten selvittää muualtakin tai kannattaakin selvittää muualta lisää, mutta perustamisoppaista saapii niin kuin käsityksen sitä, että mitä kaikkea siihen perustamiseen liittyy. Kannattaa tehdä muistiinpanoja. Mä itse toimin yrittäjänä nyt 4. vuotta ja mulla oli pitkään semmoinen yksi vihkokirja, semmoinen kirjevihko, semmoinen aika paksu, mihin mä kirjoittelin kaiken maailman ajatuksia, muistiinpanoja ja liimailin jotakin leikkeitä ja muuta, niin sinne kirjoittelin niitä juttuja, kaikennäköisiä, mitkä liittyi siihen mun yritystoimintaan, niin ne oli yhdessä paikkaa ja siellä oli asiaa vakuutuksista ja YEListä ja lainoista ja ideoita palveluista ja kaikennäköistä muuta. Elikkä kun näkee tuota, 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 vaikkapa siinä ravintolassa tai kaupassa, niin tekee niitä muistiinpanoja ja nythän toki sähköisillä laitteilla on tosi hyvä tehdä, että ottaa niitä kuvia ja tekee vaikka jonkun hakemiston tietokoneelle tai puhelimeen, missä on siihen omaan yritystoimintaan liittyviä juttuja tai suunnitteilla olevaa. No sitten pitää kirjoittaa liiketoimintasuunnitelma, LTS. No sen kirjoittaminen ei ole ihan pakollista, jos ei halua mistään saada rahaa, mutta jos haluaa jostakin vähän ulkopuolista rahaa ja apua, tukea jotakin, niin silloin se käytännössä on kyllä melkein pakollinen dokumentti olemassa. Kannattaa pyytää muilta ihmisiltä apua ja kommentteja. Niin sitä apua voi pyytää esimerkiksi yritysneuvojilta, jota on Oulun seudun yritysneuvojat ja Business Oululla yritysneuvoja. Eri kunnissa on elinkeinotoimijoita ja neuvojia ja muuta, keneltä voi pyytää apua. Ja sitten kavereilta, sukulaisilta, työkavereilta, opiskelukavereilta, nykyisiltä tai entisiltä, niin voi kysellä kommentteja, että hei, miltä tämä kuulostaa. Kannattaa tehdä ja kannattaa kuunnella. Ja niitä kommentteja kun kyselee, niin kannattaa tosiaan niin kuin muistaa se, että ne kommentit, vaikka ne muut sanoo, niin sä itse teet, tai se yrityksen perustaja tekee itse ne päätökset, mutta että se kannattaa käyttää niitä ulkopuolisia mielipiteitä siinä niin kuin sen oman päätöksen muokkaamiseen. Eli vaikka on kysynyt kommentteja, niin ei voi sitten heitä syyllistää, jos tuli jotakin tehtyä, jotakin hassua. Mutta sitten jos saa jotakin hyviä ideoita, niin kannattaa niistä aina kiittää. Siinä ei niin kuin menetä mitään. Sitten on tosi tärkeää selvittää, mitä ei saa tehdä ja niin kuin starttirahaan liittyen, eli mitä ei saa tehdä ennen kuin starttirahapäätös on tullut ja mitä pitää tehdä ennen sitä. Aletaan kohta käymään niitä asioita, että mitä pitää tehdä missäkin vaiheessa, niin
siitä on hyvä olla tietoinen, mutta yleisesti voi kyllä sanoa, että kannattaa aina kysyä ja kannattaa kuunnella niitä neuvoja viranomaisilta eri tahoilta, että mitä voi missäkin vaiheessa tehdä ja minkä näköisiä asioita voi tehdä. Pääsääntöisesti starttirahapäätöksen saamista ennen ei saa tehdä minkäännäköistä julkista myyntiä, markkinointia tai saatikka semmoista tuotannollista toimintaa. Elikkä se tapahtuu sitten vasta sen starttirahapäätöksen saamisen jälkeen. Mutta että mitä se käytännössä on, niin katsotaan kohta. Kannattaa verkostoitua. Yritystä suunnitellessa verkostoitua eri ihmisten kanssa. Oulussakin järjestetään paljon erinäköisiä näitä yritystapahtumia ja yrittäjyyteen liittyviä tapahtumia ja kaikkia muita, niin kannattaa siellä käydä ja tutustua ihmisiin, puhua ihmisten kanssa ja muuta. Ja sitten käyttää aikaa siihen yrityksen suunnitteluun. Itsellä meni monta vuotta siinä, kun sitä mietiskelin, että perustanko yrityksen. Tiedän toki, että on tehty hyvinkin nopeasti perustettu se yritys ja sekin on mahdollista, mutta ei välttämättä aina, että jos ei ole aikataulupaineita, niin kannattaa käyttää aikaa siihen suunnitteluun ja miettiä, että mikä on mahdollista ja mikä ei. No niin, ennen starttirahapäätöstä, niin mitä saa ja mitä pitää tehdä? Eli markkinaselvitykset. No mitä se markkinaselvitys on? Eli kannattaa selvittää sitä, että mitä siellä markkinoilla on olemassa jo. Eli mitä ne asiakkaat, kun mä oon ajatellut, että mulla on nämä asiakkaat, niin mistä ne saa ne vastaavat tuotteet tai palvelut tällä hetkellä? Mitä palveluita on olemassa, mitä tuotteita on olemassa, ketkä niitä myy, niitä palveluita tai mistä se asiakas niitä saa, niitä tuotteita, mikä on hintataso ja miettiä samalla, että mikä on se oma erityisvahvuus. Eli vaikka se ravintola on helppo esimerkki, niin selvittää, että minkälaisia ravintoloita on esimerkiksi Oulussa jo olemassa. Miten mitä niiden hintataso on, miten ne on auki, mihin ne on sijoittunut, minkä tyyppistä ruokaa ne tarjoaa, onko olemassa semmoista ja anteeksi. Pahoittelut. Joo. Onko olemassa semmoisia ravintoloita esimerkiksi, jotka tarjoaa pelkästään vegaanista ruokaa esimerkiksi tai pelkästään kalaa tai jotakin tietynlaista? Mitä nyt ikinä onkin? Onko brunssipaikkaa tai jäätelöbaaria tai muuta? Ja sitten niin kuin myöskin miettiä sitä ja koittaa selvittää, että paljonko niitä asiakkaita olla. Eli siinä voidaan niin kuin miettiä sitten niin kuin paikkakunnan rakennetta, että paljonko paikkakunnalla on asukkaita, paljonko siellä on sitä toimijaa olemassa ja sen tyyppisiä asioita. Ja sitten jos ei olla esimerkiksi Oulussa, tai no miksei Oulussakin on niin kuin sesonkeihin liittyvää toimintaa, mutta varsinkin jos on jotakin matkailuun liittyvää, niin sitten selvitellään, että paljonko siellä on esimerkiksi vaikka talvi- tai kesäsesongin aikana niitä potentiaalisia kävijöitä, että onko siellä itselle semmoinen sopiva rako, mikä voisi niin kuin toimia, mihin ne asiakkaat voisi tulla. Sitten pitää kirjoittaa liiketoimintasuunnitelma. Ja liiketoimintasuunnitelmasta puhutaan 4 viikon kuluttua enemmän. Siihen on olemassa erinäköisiä pohjia. Se ei ole virallinen dokumentti siinä mielessä ja sen takia, koska se ei ole virallinen dokumentti, niin sen ei tarvitse olla juuri tietyn mallinen, mutta puhutaan siitä enemmän. Mutta liiketoimintasuunnitelmaan kirjataan ylös käytännössä lähes kaikki nämä asiat, mistä puhutaan. Ei nyt kaikkia, mutta paljon niitä asioita, mistä nytkin tullaan puhumaan, niin kirjoitetaan sinne ylös. Kirjoitetaan sillä tavalla, että se antaa ulkopuoliselle käsityksen siitä, että mistä tässä yrityksessä on kyse. Että se rahan
antaja, keltä sitä rahaa pyydetään, rahoitusta, niin se kiinnostuu ja vakuuttuu siitä, että tällä on mahdollisuudet tällä yrityksellä ja sitten saa sen hyvän positiivisen rahoituspäätöksen. Toinen, mikä on pakko tehdä myöskin, liiketoimintasuunnitelma on pakko tehdä starttirahaa haettaessa. Samoin kannattavuuslaskelmat on pakolliset. Elikkä siellä kannattavuuslaskelmassa sitä käydään läpi muistaakseni 6 viikon kuluttua näissä webinaareissa, niin siellä kirjataan ylös, että mitä kaikkia kustannuksia yrityksellä on ja semmoisia starttivaiheen kustannuksia, eli kun yritystä on perustamassa vaikkapa sitä ravintolaa, niin mitä tarvii sinne hankkia ennen kuin voi ensimmäistä asiakasta palvella. Niitä asioita selvitellään. Sitten sinne kirjataan 3 vuodeksi ylös myös juoksevat kustannukset, eli kun se yritys toimii, niin mitä menee palkkoihin ja mitä menee raaka-aineisiin ja vuokriin ja vakuutuksiin ja tietoliikenteeseen ja muihin. Eli siinä on olemassa hyvä pohja, mitä käytetään, käydään sitä läpi. Mutta tosiaan kannattavuuslaskelmassa selvitetään kiinteitä kustannuksia, eli mitkä on pakko maksaa, olipa yhtään maksavaa asiakasta tai ei. Sitten muuttuvia kustannuksia, jotka riippuu siitä, paljonko sitä myyntiä on. Sitten sinne lasketaan se, paljonko se yrittäjä saa sitten itsellensä palkkaa ja lasketaan kriittistä pistettä, että paljonko pitää myyä, että pystyy pääsemään nollatulokseen. Ja sen tyyppisiä asioita. Ja sitten rahoitusta pitää suunnitella yrittäjän. Eli ensinnäkin se, että paljonko tarvii sitä rahaa. Eli paljonko tarvii niin kuin siihen, että saa ne tarvittavat kaikki tilat ja laitteet ja luvat ja kaikki muut hankittua. Ja sitten myöskin pitää olla rahaa niin kuin käyttöpääomaa, että pystyy 2-3 kuukautta pyörittämään sitä yritystä ennen kuin välttämättä sitä tulorahoitusta ei vielä ole. Eli pitää laskea, paljonko sitä rahaa tarvitaan ja sitten selvittää myöskin, että mistä sitä voisi saada ja millä hinnalla. Eli mistä voisi, starttiraha on yrittäjän henkilökohtaista tuloa, mutta sitten yritykselle esimerkiksi pankkilainoja tai Finnveran rahoitusta, takauksia, ulkopuolisia sijoittajia ja muuta. Eli niin kuin mietitään, paljonko tarvitaan ja mistä se saadaan järkevästi, niin sitä selvittää. Ja tässä voi esimerkiksi kysellä niitä tarjouksia pankkilainasta tai muusta, niin kun on tiedossa, että mitä tarvii, niin alkaa sitten vähän kilpailuttamaankin. No sitten yritysosaamista pitää olla ja starttirahaa, jos on hakemassa, niin silloin siihen starttirahahakemuksessa pitää jo kuvata sitä, että on riittävä yrittäjyysosaaminen ja yritysosaaminen olemassa. Sen voi saada monella tavalla. Esimerkiksi jos on ollut aikaisemmin yrittäjänä, niin siitähän on saanut jo sitä yritysosaamista, tietää, että tulot pitää olla keskimäärin suuremmat kuin menot ja muita näitä esimerkiksi lakiasioita tai velvoitteita, mitä on pakko hoitaa yrityksessä. Elikkä sieltä on aikaisemmasta kokemuksesta on voinut saada. Sitten voi käydä koulutuksia, niitä on olemassa monennäköisiä ja muita. Elikkä niin kuin siinä starttirahahakemuksen yhteydessä pitää osoittaa, että on olemassa tietty osaaminen. Ja jos ei sitä ole, niin siihen niin kuin kirjataan, että miten sen saa. On esimerkiksi hakeutunut vaikka yrittäjän ammattitutkintokoulutukseen ja se alkaa tiettynä päivänä, sitä kirjataan. Ja se yrittäjyysosaaminen on muutenkin tosi tärkeää, että tosiaan osaa hoitaa kaikki velvoitteensa ja ymmärtää, että miten kannattava yritystoiminta toimii, mihin se perustuu, niin sen takia se yritysosaaminen on tosi tärkeää myöskin muuten kuin sen starttirahan saamiseksi. No sitten TE-palveluita siellä taikka sitten kuntakokeilupalveluita, niin sieltä voi kysellä, siellä on aloittavien yrityksen palvelut olemassa. Ja 2 viikon päästä puhutaan starttirahasta ja meillä on silloin
henkilö sieltä tuolta kuntakokeilun puolelta Oulusta puhumassa starttirahasta, mutta sieltä voi kysyä myöskin niin kuin tavallaan, aloittavan yrityksen palveluita, ohjeita, kysyä kommentteja ja esimerkiksi nimenomaan se kaikki, että mitä starttirahahakemusta ennen saa tehdä ja mitä ei. Ja jos sattuu olemaan niin, että jos on hoitamattomia maksuhäiriöitä, eli on jäänyt laskuja maksamatta ja ne on vielä maksamatta, niin silloin erityisesti on tärkeää olla yhteydessä siihen työpalveluviranomaiseen tai sitten kuntakokeiluun, että selvitetään, että onko ne maksuhäiriöt semmoisia, että ne on este starttirahan saamiseksi. Ja tänne erityisesti on tärkeää olla yhteydessä ennen kuin perustaa sen yrityksen. Samoiten muutenkaan niin kun sitä yritystä ei saa missään tapauksessa perustaa ennen kuin se starttirahapäätös on tullut. Tai siis sanotaan, että ainakin se prosessi on menossa. Puhutaan siitä kohta vähän lisää. No sitten suosittelen lämpimästi vierailua tai ainakin yhteyden ottamista uusyrityskeskukseen, eli sieltä saa myöskin tärkeitä kommentteja, ohjeita ja siihen yrityksen perustamiseen sieltä voi niin kuin sparrailla sitä omaa ajatustaan, sieltä saa vinkkejä ja myöskin semmoisia vähän sitä haastetta, että jos siellä näyttää joku olevan semmoinen ei-uskottava ajatus, niin kyllä siitäkin saa palautetta. Mutta tähänkin heihinkin kannattaa ehdottomasti olla yhteydessä ennen kuin on yrityksen perustanut ja myöskin ennen sitä starttirahahakemusta, niin on joitakin asioita, niin kuin, mistä saa sitten vinkkejä, mitä kannattaa, mitä saa tehdä, mitä ei saa tehdä ennen kuin se yrityksen on perustanut tai starttirahaa hakenut. Eli kannattaa olla ehdottomasti yhteydessä. No sitten starttirahaa ei saa, sitä positiivista päätöstä ei saa, jos ei starttirahahakemusta tee. Tästä tosiaan 2 viikon päästä enemmän, mutta tähän liittyy erinäköisiä pakollisia liitteitä. Siinä pitää lisätä se liiketoimintasuunnitelma, talouslaskelmat, verovelkatodistus pitää laittaa ja sitten siellä voi olla niin kuin tapauskohtaisesti muita todistuksia tai selvityksiä. Ja esimerkiksi jos on toiminut sivutoimisena yrittäjänä aikaisemmin, niin siitä pitää olla selvitys, että miten se on ollut sivutoimista ja miten se muuttuu päätoimiseksi, se yrittäjyys. Mutta tästä puhutaan tosiaan 2 viikon päästä enemmän sitten tuosta starttirahahakemuksesta. Sitten verkostoituminen. Jatkuvasti kaikissa vaiheissa suosittelen ehdottomasti verkostoitumaan eri tahojen kanssa. Sieltä saa arvokkaita neuvoja, sieltä saa vertaistukoja, asiakassuhteitakin saattaa saada ja monennäköistä asiaa. Ja esimerkiksi kannattaa liittyä tai ainakin harkita liittymistä erinäköisiin järjestöihin. Esimerkiksi Suomen Yrittäjiin pystyy liittymään jo henkilöjäsenenä, vaikka ei olisi yritystä vielä ja sieltä saa neuvoja esimerkiksi lakijuttuihin joihinkin. Sitten tosi tärkeää joka vaiheessa on myöskin se niin kuin tukiverkosto, joiden pitää olla myöskin sitoutuneena siihen yritystoimintaan, eli läheiset perhe. Eli jos siellä perheenäiti tai isä on perustamassa yritystä tai no, vaikkei siellä olisikaan lapsia, mutta että puoliso ymmärtää sen, että mitä se yrittäjyys tarkoittaa. Ajatuksena ei ole se, että että yrittäjä tekee töitä 24/7 joka päivä kellon ympäri, vaan ajatuksena on se monesti, että sitä saa esimerkiksi tehtyä pikkusen lyhkäisemmällä päivällä tai jotakin muuta. Mutta kyllä monesti yrittäjän pitää venyä aika paljon, eli voi olla niin kuin yllättäviä asioita, joihin pitää reagoida. Voi tapahtua niin, että on suunniteltu jotakin tehtävää ja sitten se ei onnistukaan sen toteuttaminen, koska yritykseen liittyen on sattunut jotakin. Esimerkiksi jos yrityksellä on jotakin palvelutoimintaa tai jotakin ja sitten tulee sairastapahtumia,
henkilöstöllä, niin se voi olla, että yrittäjä sitten joutuu itse sinne tekemään tai polttelemaan tai siis, niin sanotusti sammuttelemaan tulipaloja tai jotakin muuta. Elikkä voi tulla niitä yllättäviä asioita. Aluksi ne voi tai joinakin hetkillä ne päivät olla tosi pitkiä ja siihen pitää panostaa. Että voi olla, että jos siellä on henkilö pitänyt hyvinkin paljon huushollista huolta, niin voi olla, että se ruoka muuttuukin einekseksi ja pyykit ei putsaannu niin nopeasti kuin aikaisemmin. Elikkä niin kuin heidän pitää myöskin ymmärtää ja tukea sitä yrittäjyyttä, niin silloin se on paljon helpompaa ja mukavampi yrittää, kun on kotiasiat kunnossa. Ja sieltä saa myöskin sitä vastapainoa siihen yrittäjyyteen. No sitten on viranomaisluvat, elikkä siihen joihinkin yritystoimintaan Suomessa liittyy lupa, elikkä pitää olla lupa, että voi toimia siinä toimessa, tehdä niitä asioita. Ja elikkä niin kun yritystä on perustamassa, niin kannattaa selvittää, että liittyykö siihen, onko se luvanvaraista se toiminta. Ja tässä esimerkiksi Uusyrityskeskukselta voi kysellä lupaa tai ei lupia, mutta neuvoja, että mitkähän asiat on luvanvaraisia, minkä näköinen toiminta ja mistä sitä apua tai niitä lupia sitten kysellään. Ja sitten voi olla ilmoitusvelvollisuuksia ja rekisterivelvollisuuksia ja erinäköisiä asioita, eli ne kannattaa selvittää. Viranomaisluvat, jos niitä tarvitaan, niin niitä saa yleensä hakea jo ennen kuin se starttirahapäätös on tullut. Ja monesti niihin lupiin liittyy se, että sit pitää olla olemassa Y-tunnus, eli yritys on perustettu, se on ilmoitettu tai rekisteröity kaupparekisteriin. Periaatteessa starttirahaa ei saa, jos se Y-tunnus on ollut, eli on ilmoittauduttu sinne kaupparekisteriin. Eli tässä on niin kuin tavallaan semmoinen munakana-ilmiö. Mutta se ei ole kuitenkaan este sen starttirahan saamiselle. Eli jos on semmoinen tilanne, että tarvii niiden viranomaislupien vuoksi perustaa se yritys, niin silloin se onnistuu. Mutta sitä pitää ehdottomasti sopia etukäteen, sitä pitää ilmoittaa sinne starttirahan myöntäjälle tai sen starttirahapäätöksen tekijälle, että on nyt tämmöinen tilanne, että tarvii viranomaislupia varten perustaa se yritys ja ottaa se Y-tunnus, jolloin niin se on ok. Mutta että siinä viestiminen on tosi tärkeää. Ja silloin tosiaan, jos se viranomaisluvat edellyttää sitä, että on rekisteröity kaupparekisteriin, niin silloin ja on sitten asiasta ilmoittanut sinne starttirahapäätöksen tekijälle, niin silloin voi rekisteröityä kaupparekisteriin, mutta muussa tapauksessa ei. Elikkä tämän kanssa kannattaa olla todella varovainen, että ei me tule tehneeksi jotakin, mitä ei saa tehdä. Elikkä ehdottomasti tämmöisissä tilanteissa niin kannattaa olla yhteydessä sinne vaikkapa Uusyrityskeskukseen. No sitten kun on tehnyt ne liiketoimintasuunnitelmat, talouslaskelmat ja laittanut starttirahapäätöksen tai starttirahahakemuksen vetämään ja sitä päätöstä ei ole välttämättä tullut, niin on asioita, mitä voi tehdä silloin. Toki nämä osa-asiat on semmoisia, mitä on voinut tehdä jo niin kuin ennen kuin on sen hakemuksen laittanut, mutta viimeistään tässä vaiheessa voi niin kuin kysellä pankilta tarjouksia, eli kun yritys tarvitsee pankkitiliin, niin pitää olla maksuvälineitä, kortteja, tilinkäyttöoikeuksia ja muita, niin kannattaa niitä selvittää, että mitä eri pankit tarjoaa ja minkä hintaisia ne on. Niissä on aika hurjia eroja, eli kannattaa selvittää, mitä siellä on tarjolla. No, rahaliikenteestä, eli siihen tarvii ne tilit, mutta sitten myöskin maksupäätteet tai sitten vaikka miten laskutus, jos siihen yrityksen toimintaan liittyy laskutusta asiakkaalta, niin miten se laskutus kannattaa tehdä, hyödyntääkö jotakin juttuja vai millä tavalla se toimii. Eli niitäkin voi selvittää, mitä vaihtoehtoja on olemassa, pyytää tarjouksia niistä, jos ne on semmoisia ostettavia palveluita. Tilitoimistolta kannattaa pyytää tarjoukset.
Tai selvittää se kirjanpito ensinnäkin, että pystyykö tekemään itse tai haluaako tehdä sitä itse. Mikä on se vaatimustaso, millä tavalla se kirjanpito pitää siinä kyseisessä yritysmuodossa tehdä ja niin kuin se yritystoiminnan laajuudessa tehdä. Tilitoimistolta saa paljon arvokkaita ohjeita, eli niin kuin vaikka sen pystyisi tekemään ehkä itse, niin kannattaa miettiä, että onko. Mutta myöskin kannattaa muistaa se, että tilitoimistojen saaminen tai ottaminen ei käy ihan käden käänteessä välttämättä. Niitä on olemassa paljon, mutta on olemassa myös paljon semmoisia tilitoimistoja, jotka on ihan täynnä ja he ei voi ottaa uusia asiakkaita. Elikkä ei kannata, ö, ajatella niin, että mä vaan otan jonkun tilitoimiston, vaan niitä kannattaa kysellä ja niiltäkin pyytää tarjouksia, että minkä hintaisia ne on. Sitten jos sattuu pankkina olemaan Holvi pankki, joka on yritykselle suunnattu semmoinen aika edukas pankki, se kirjanpito ei onnistukaan kaikilla ohjelmistolla, joten kaikki tilitoimistot ei tee kirjanpitoa semmoisille yrityksille, jotka käyttää esimerkiksi Holvi-pankkia, niin kannattaa selvitellä, kysellä. Vakuutusyhtiöt, vakuutusmaksut on aika iso osa, niin selvittää, pyytää tarjouksia. Pitää olla tai siis voi olla vapaaehtoisia vakuutuksia, esimerkiksi se yrittäjän vakuuttaminen. Esimerkiksi tapaturmavakuutukset, niin voi ottaa yrittäjälle, niin kuin työntekijöillekin. Sitten siellä voi olla hoitokuluvakuutuksesta. Tapaturmavakuutuksen voi laajentaa vapaa-ajalle. Sitten on myöskin vakuutuksia, joilla vakuutetaan se yritys ja niillä taataan, että se yritys pystyy huolehtimaan vastuista. Eli on tämmöinen vastuu- ja oikeusturvavakuutus, mikä voi olla edellytyksenä joissakin tapauksissa sen kaupan saamiselle. Tämmöinen taho kuin luotettava kumppani, jos on tuttu, niin heille ilmoitetaan, että toimitetaan todistus siitä, että on olemassa vastuu- ja oikeusturvavakuutus voimassa yritykselle. Eli niitä selvitetään ja sitten luonnollisesti, jos on irtaimistoa tai kiinteistöjä tai jotakin muuta, niin niiden vakuuttamiseen selvittää. Jos tekee esimerkiksi kotitoimistolla töitä, niin kannattaa selvittää se, että miten se irtaimisto, että koska se voisi mennä kotivakuutuksen piikkiin ja koska se menisi sen yrityksen vakuutusten piikkiin. Ja niissä on yrityskohtaisia tai vakuutustoimistokohtaisia, vakuutusyhtiökohtaisia eroja, eli kannattaa selvittää, että miten se tapahtuu ja pyytää niistäkin niitä tarjouksia. Ja kannattaa neuvotella erinäköisiä sopimuksia valmiiksi niiden tarjouspyyntöjen pohjalta, vuokrasopimukset, tavaran toimittajasopimukset, työsopimukset ja muut, niin niitä kannattaa selvitellä. Sitten toimitilat, niin kuin vähintäänkin tietää, että minkälaiset tilat tarvitsee ja selvittää, että olisiko niitä saatavilla ja missä on minkälaisia, seurata tilannetta ja tarttua tilaisuuksiin, jos on saatavilla joku semmoinen hyvä toimitila, mikä tarvii, niin että pystyy sen yritystoiminnan aloittamaan mahdollisimman nopeasti, kun se starttirahapäätös on tullut. Samoin laitteessa pitää tietää, mitä tarvii, mitä tarjontaa on olemassa, mikä on ne toimitusajat. Jos se laitteiston toimitusaika on 8 kuukautta, niin se kyllä kannattaa sitten jo siirtää sitä starttirahahakemusta ennen sen välttämättömän laitteiston saamista. Asennusajat ja kaikki muut selvittää ne. Ja jos on toimitiloissa esimerkiksi ja laitteissa semmoisia pitkiä odotusaikoja tai vaatii esimerkiksi isompaa remppaa tai jotakin muuta, niin kannattaa sitten miettiä, miten se kannattaa tehdä, ja miten se vaikuttaa siihen starttirahaan. No henkilöstö ihan samalla tavalla, jos se yritys on semmoinen, että se tarvitsee paljon henkilöstöä tai tietyn osaamisen omaavaa, tietyn pätevyyden osaavaa, tiedot, taidot osaavaa henkilöstöä, niin selvittää, että onko saatavilla, tarttua tilaisuuteen, jos on hyviä ja sitten myöskin ymmärtää ne kustannukset, eli karkea aika hyvä tapa laskea henkilöstön kustannus on se, että se on palkka plus 70% sivukustannuksia, niin silloin ne pitäisi tulla enää yllätyksiä, että sitten on huomioitu. Sitten voi selvittää palkkatukimahdollisuuksia
Ja sitten tietenkin pitää ymmärtää se, että jos on työntekijöitä, niin siinä työnantajalla on velvoitteita. Työehtosopimukset tunnistaa työsopimuslaki, työaikalaki, vuosilomalaki ja muuta, ja sitten miettiä, että voisikohan ne henkilöstöön liittyvät asiat kenties ostaa niin kuin ulkopuoliselta toimijalta. Näin. Sitten markkinoinnin valmistelu. Voi tehdä perustan kuntoon, eli se yrityksen nimi, yhteystiedot voi olla olemassa, sähköposti pitää yrityksellä olla, että se on uskottava. Verkko-osoite, niin sen saa varata. Ja nettisivujakin voi esimerkiksi valmistella, mutta niitä ei missään nimessä saa julkaista ennen kuin se starttirahapäätös on saatu. Muutakaan markkinointiin liittyvää ei saa niin kuin julkaista ennen päätöstä, mutta valmistella saa. Riippuen siitä, mikä se ala on, niin vähän sitä brändiä, logoa ja mainontaa miettiä ja miettiä sitä, että miten ne asiakkaat löytää mun yrityksen ja tehdä erinäköisiä. Markkinointiin liittyen niin muistaa myöskin, että se on investointi siihen, se on sen myynnin tuotekehitystä, mutta tosiaan ei mitään ennen sen päätöksen saapumista. Sitten sähköposti mainittiinkin, niin se on hyvä olla olemassa tänä päivänä, niin kuin myöskin jonkunnäköinen posti, mihin se paperiposti tulee, vaikka ei sitä juurikaan ole tulossa enää. No verkkosivut niitä voi tosiaan valmistella tai sitten ne voi tilata ja niitä voidaan tehdä, kunhan niitä ei missään tapauksessa julkaista. Ja samalla lailla verkkokaupan kanssa, niin niitä voi valmistella niitä asioita, mutta ei saa laittaa liveksi ennen kuin on tuo päätös tullut. Myyntiä voi valmistella. Esimerkiksi miettiä se, että tekeekö itse myynnin vai onko joku kumppani, joka tekee myy omaa tuotetta, palvelua niin kuin hänen oman myyntinsä ohessa tai osana. Sitten miettiä sitä, että tapahtuuko se myynti verkkokaupassa kivijalkana vai onko se niin kuin jonkunnäköistä palvelutarjontaa, mikä tehdään niin kuin, ei ole paikkaan sidottua. Miettiä sitä, että pyritäänkö tekemään pitkiä vai lyhyitä sopimuksia, tehdäänkö yksittäisiä kauppoja vai sitten semmoisia pitkiä asiakkuuksia kuukausimaksulla esimerkiksi. Alustavia neuvotteluita voi tehdä, voi esimerkiksi kysyä, että olisiko kiinnostusta, jos tämmöisen yrityksen perustaisin ja tämmöistä tekisin, niin ostaisitko. Niin semmoista alustavaa voi tehdä, mutta ei saa panna nimiä papereihin. Materiaalit ja raaka-aineet ihan samalla lailla kuin laitteet ja toimitilat selvittää, että mistä niitä saa, mitkä toimitusajat, miettiä paljonko tarvii, mikä on se säilyvyys, mikä on saatavuus ja muuta. Ja niitä selvitellä ja tehdä alustavia juttuja siihen liittyen. Ja sitten on taas verkostoituminen ja tukiverkosto, niin ne on tosi tärkeitä kaikissa vaiheissa sitä yrityksen toimintaa. Eli kaikissa vaiheissa jatkuvasti sitä. No mitä sitten, kun on saanut sen starttirahapäätöksen, niin silloin viimeistään tehdään se yrityksen rekisteröinti kaupparekisteriin ja semmoinen kuin ytj.fi. Sivulta löytyy ohjeet ja linkki ja siinä esimerkiksi kyllä Uusyrityskeskukselta löytyy apua ja muuta, mutta myöskin netistä löytyy hyvät ohjeet. Pääsääntöisesti pystyy tekemään niin kuin sähköisesti ja se on pääsääntöisesti myöskin paljon halvempaa kuin paperilla. Sitten pitää ilmoittautua arvonlisäverovelvollisen rekisteriin, jos kuuluu tai on alvivelvollinen. Ja sitten kun sinne ilmoittautuu, niin siellä valitaan, kuinka useasti tehdään alvi-ilmoitus ja se ilmoitus on annettava, vaikka mitään tuloja olisikaan. Sitten ilmoittaudutaan ennakkoperintärekisteriin verottajalle. Ja ne ilmoittautumiset voi tehdä samalla, kun rekisteröi sen yrityksen tuo YTJ-palvelun ytj.fi-sivun kautta, taikka sitten ne voi omaa verossa tehdä, jos ei niitä jostakin syystä ole tehnyt samalla, kun ne on tehnyt sen rekisteröitymisen sinne kaupparekisteriin. Mutta verottajalle pitää ilmoittautua. No sitten viimeistään se
viranomaisluvat pitää olla kunnossa ennen kuin aloittaa sitä toimintaa, siis jos se toiminta edellyttää niiden viranomaislupien olemassaoloa. Sitten kun on neuvoteltu sopimuksia, niin allekirjoitetaan ne. Ja sitten kannattaa myös ottaa huomioon se, että osa niin kuin henkilökohtaisista sopimuksista yrittäjä voi siirtää yritykselle, riippuen sitä yritysmuodosta, mutta esimerkiksi puhelinliittymä ja puhelinkustannukset on jo sitten yritystoimintaan liittyvää toimintaa. Sitten pankkiin tehdään se sopimus jonkun pankin kanssa, yrityksellä pitää olla pankki, niin viimeistään tässä vaiheessa. Sitten pannaan se rahaliikenne kuntoon, eli on ne laskutuspalvelut olemassa, tarvittaessa on maksupäätteet, jos on korttimaksua tai mobilepaytä tai jotakin muuta, niin ne laittaa kuntoon. Ja sitten jos vielä käsittelee käteistä, niin sekin asia laitetaan kuntoon. Viimeistään tässä vaiheessa aletaan huolehtimaan kirjanpidosta, tekee sen itse tai sitten sen tilitoimiston kautta. Ja jos vielä tilitoimisto on esimerkiksi auki, niin vähintäänkin ne kuitit selvitetään, pidetään ne järjestyksessä ja kunnossa ja nykyään ne pystyy sähköisesti laittamaan, niin on vaikka sitten joku hakemisto, missä ne kuitit on valmiina, että jos tilitoimisto ei ole vielä löytynyt. Vakuutukset otetaan kun oli ne tarjoukset pyydetty ja selvitetty, minkälaisia vakuutuksia tarvii, niin otetaan ne kuntoon. Sitten YEL, eli yrittäjän sosiaaliturvan perusta, eli yrittäjäeläkemaksu, vaikka sen nimi on yrittäjäeläkemaksu, niin se on perustana myöskin esimerkiksi sairausajan korvauksiin, työttömyyskorvauksiin, perhevapaisiin ja muihin. Eli Kela maksaa, Kansaneläkelaitos maksaa sosiaaliturvamaksuja ja äitiys- tai perhevapaakorvauksia ja muita, niin täältä YEL vastaa samalla lailla, on perusta niihin kaikkiin korvauksiin, mitä on olemassa. Eli YELissä on tämmöinen työtulo, joka määrittää sen tason, jolla muita vakuutuksia voi ottaa. Se YEL pitää ottaa 6 kuukauden sisällä yrityksen perustamisesta, jos on YEL-velvollinen. YEListä on puhuttu nyt tosi paljon, eli siitä, että miten se YELin määrä määräytyy. YEL perustuu siihen niin kuin, työtuloon, joka määritellään, niin siinä YEL-työtulon määrittäminen perustuu siihen keskimääräiseen palkkaan, mitä vastaavassa toimessa palkansaaja saa, plus siihen yrityksen liikevaihtoon. Eli niiden perusteella se määritellään se YEL-työtulo ja se voi olla 30% pienempi kuin se keskimääräinen palkka tai 30% suurempi tai siltä väliltä, mutta että siinä pitää olla perusteet ja minkä kokoinen se työtulo on, joka se työtulo määrittää sen YELin kuukausilaskun suuruuden. Niin tässäkin saa apua esimerkiksi yritysneuvojilta, että miten tapahtuu, ja sitten sieltä YEL-vakuutusyhtiöistä. Sitten työttömyysturva, eli yrittäjällekin on olemassa työttömyyskassa, eli yrittäjäkassa.fi, ja työttömille on 18 kuukauden jälkisuoja siihen niin työttömyysturvaan. Eli kun aloittaa yrittäjänä, niin vähän katsotaan niitä edeltäviä palkkatuloja vielä siinä työttömyysturvan määritettäessä, jos heti käy huonosti. Mutta tuo työttömyysturvan taso ei saa yrittää sitä YEL-työtuloa, mutta siis on mahdollista liittyä yrittäjien työttömyyskassaan. Yrittäjäkassa.fi on se osoite. No sitten toimitilat, tehdään ne sopimukset, jos ei niitä ole tehty, otetaan ne käyttöön, ne voi avata, samoin laitteet, ne on jo selvitetty mitä tarvii ja muuta, niin otetaan ne käyttöön, tilataan viimeistään, jos ei ole tilattu. Materiaalit, raaka-aineet, henkilöstö ja eli kaikki näistä on jo niin kuin, pitäisi olla hyvä käsitys, niin sitten otetaan ne käyttöön. Sitten jos on työntekijöitä, niin pitää huolehtia työterveyshuollosta
Ja jos on yksin yrittäjä, niin silloin kannattaa kuitenkin miettiä myöskin sitä omaa työterveyshuoltoa, eli jos sairastuu, niin mihin menee? Meneekö terveyskeskukseen tai julkiselle puolelle vai meneekö yksityiselle puolelle? Yksityisten puolelta kustannukset on korkeampia, kun itse niitä pitää maksaa, mutta ne on pääsy myöskin hoitoon nopeampaa, kun taas julkisella puolella se on halvempaa, mutta jonotusajat voi olla aika pitkiä. Elikkä miettiä se, että miten sen hoitaa, sen asian. Markkinointi, niin saa aloittaa ja se kannattaakin aloittaa, elikkä julkisen markkinoinnin voi alkaa ja kannattaa näkyä sitten ihmisille. Ja suosittelen myöskin näkymään henkilönä, ihmisenä, elikkä on paljon mukavampi lähettää sähköpostia, ää, Satulle tai Kallelle tai Kaisalle kuin myynnille taikka infolle. Elikkä suosittelen näkymään henkilöinä, ihmisinä siellä. Ja sitten voi näkyä somessa, voi olla nettisivuja ja muuta, mutta kannattaa markkinoinnissakin pitää järki käteen, elikkä miettiä, että jos sitä somea käyttää ja somea tekee, niin missä ne asiakkaat on, niin näkyä siinä somessa, missä he on. Elikkä jos tekee semmoista toimintaa, jonka ostopäätökset tekee isojen yritysten johtoryhmän jäsenet, niin silloin se ei välttämättä se Facebook ole se paikka, mihin kannattaa käyttää aikaa, koska he ei välttämättä tee sitä ostopäätöstä sen Facebookin tai Instagram tai postauksen perusteella. Siihen varsinaiseen työhön pitää jäädä aikaa, eli se some ja markkinointi muutenkin on tukitoimintaa. Toki tärkeää, että saa sitä myyntiä, mutta järki käteen somessa varsinkin. No se sähköposti pitää olla, sitä pitää seurata. Verkkosivut voi julkaista, verkkokaupan voi julkaista, myynnin voi aloittaa ihan niin kuin julkisestikin. Ja täällä on taas se verkostoituminen ja tukiverkosto. Eikä paljon asioita, mitä pitää hoitaa. Tässä ei välttämättä ole ihan kaikkia, aika paljon tässä kuitenkin on ja ne on niin kuin tähän ehkä liitettävissä. Miettiä, että miten se toiminta, miten se tuotanto toimii ja mitä laitteita, lisenssejä ja muita tarvii olla. Mutta voi myös tosiaan miettiä, että mitä asioita voi siirtää yritykselle, jos ne on tällä hetkellä ollut henkilökohtaisessa käytössä. Noin. Tuossa vielä tästä jo mainitsinkin, niin Uusyrityskeskuksilla on joka vuosi julkaistava tämmöinen, tai tulee uusi perustamisoppaas alkavalle yrittäjälle. Ne on hyvin samantyyppisiä, siis sinne päivitetään ne asiat, mitkä muuttuu edeltävästä vuodesta. Siellä on hyvä yleiskuva siitä, että mitä asioita pitää tehdä. Ja verkkoversio löytyy esimerkiksi Oulun seudun uusyrityskeskuksen sivuilta, eli Oulun seudun uusyrityskeskus.fi, niin siellä etusivulla aika yläosassa on kuva tästä perustamisoppaasta, niin sitä kautta pääsee sen itselle lataamaan ja sitten paperikopioita saa tuolta bisnesasemalta. Ja siellä on esimerkiksi liiketoimintasuunnitelman runko olemassa, mikä on hyvä, semmoinen kattava, ja siis kattavasti on ne otsikot. Se on lyhyesti siellä kerrottu, mitä sinne minnekin kannattaa laittaa. Ja sitten siellä on myöskin tosi hyvä tämmöinen aloittava yrittäjän muistilista, jossa on paljon samoja asioita, mitä olin tuossa jo edeltävillä sivuilla kävin läpi, mutta että kannattaa käyttää tuota ja selailla ja katsella sitä aina aika ajoin, sieltä saa hyvää tietoa. Tuosta starttirahasta ja työttömyysetuudesta puhutaan 2 viikon kuluttua enemmän, mutta siis jos on työtön työnhakija, niin silloin on mahdollisuus valita myöskin tuo työttömyysetuudella yrittäjyyden kokeileminen 4 kuukauden ajan. Eli starttirahan kesto on 6+6 kuukautta, eli tarkoittaa sitä, että ensimmäinen hakemus on 6 kuukaudeksi ja jatkohakemus tehdään sen jälkeen. Ja jos se liiketoiminta on lähtenyt kunnolla vauhtiin, eli on hyvin tullut liikevaihtoa myyntiä, niin silloin ja sillä lailla, että siitä on pystynyt palkkaakin maksamaan, niin silloin sitä starttirahaa jatkoa ei saa. Starttirahan edellytyksenä on päätoimisuus ja sen suuruus on 37,21 € päivältä,
korkeintaan 5 päivänä viikossa ja niiden ei tarvitse olla maanantaista perjantaihin, ne voi olla mitkä tahansa 5 viikon päivää viikon aikana. Työttömyysetuutta työttömyysetuudella voi kokeilla yrittäjyyttä 4 kuukautta. No siis sen pitää olla, siis sanotaan, että se voi olla sivutoimista tai päätoimista, mutta että se arvio tehdään 4 kuukauden jälkeen, mutta sulle voidaan niin kuin tarjota työpaikkaa jo sen harjoittelun tai siis sen kokeilun aikana, ja jos siitä ei ota vastaan, niin silloin tuo voi päättyä. Mutta että se arvioidaan se, että onko se ollut päätoimista vai sivutoimisuutta, niin aina viimeistään silloin 4 kuukauden tai sen työttömyyskokeiluajan päättymisen jälkeen. Tämä on soviteltua, eli sen työttömyysetuuden kokoinen, ja tämän jälkeen on mahdollista saada starttirahaa vielä, jos tämä toiminta todetaan jälkeenpäin siihen, että se on ollut sivutoimista. Mutta se starttiraha pitää hakea ja tuon aikana. Mutta siitä lisää sitten 2 viikon kuluttua. No, mistä sitä apua saa siihen yritystoiminnan aloittamiseen? Paljon paikkoja. Oulun seudun uusyrityskeskus toimii tällä alueella, ja tosiaan jos on muu paikkakuntalaisia paikalla, niin siellä voi olla uusyrityskeskus tai joku muu vastaava paikka tai elinkeinotoimisto tai joku muu, mistä sitä apua saa. Business Oululta saa täällä paikallisesti neuvoja TE-palveluista, kuntakokeilusta, työvoimatoimistosta. Sitten yrittäjäjärjestöistä, yrittäjät esimerkiksi. Ja sitten sieltä omasta verkostosta voi saada perheenjäseniltä, ystäviltä, tutuilta, entisiltä työkaverilta, opiskelukaverilta, mistä vaan. Eli mielikuvitus on rajana siinä. Jos on joku harrastusverkosto, mihin se liittyy, niin sieltä voi saada vinkkejä tai kommentteja ja toiveita. Ja sitten somessa on paljon yrittäjäverkostoja, että esimerkiksi Facebookissa on yksinyrittäjäryhmää ja monennäköistä toiminimiyrittäjäryhmää ja muuta, missä keskustellaan asioita. Sieltä voi saada. Yritystulkki.fi on paikka, josta löytyy esimerkiksi talouslaskelmasuunnitelma ja liiketoimintasuunnitelmapohjat. Ja sitten suomi.fiissä on myöskin paljon asiaa yrittäjyyteen liittyen. Kohta ollaan valmiina. Eli sitten tosiaan tässä tämän webinaarin järjestäjänä on Oulun seudun uusyrityskeskus. Löytyy bisnesasemalta tuolta rautatieaseman läheltä, Hallituskatu 36B. Siellä on myös Business Oulun toimitilat, niin sieltä. Ja tapaamiset on ajanvarauksella. Tiistaisin on kello 12-15 bisnesasemalla ilmainen pikaneuvonta, maksimissaan 20 minuuttia, ja tiistaisin 9-11 on samassa paikassa bisnesasemalla Business Oulun yritysneuvontaa myöskin. Eli tiistaisin sieltä löytyy paikan päältä. Mutta muuten voi varata netistä tai sitten puhelinaikaa, ja etäneuvontaakin toimii. Ja sitten haluan muistuttaa, että kaikki uusyrityskeskuksen palvelut on luottamuksellisia ja maksuttomia. Eli tosiaan ilmaisia, ja kaikki mitä siellä kerrotaan ja mitä keskustellaan, niin pysyy myös siellä, eli ei tarvitse pelätä sitä. Ja saman neuvoja ei kilpailevia yrityksiä, aloittavia yrityksiä neuvo. Kannattaa ottaa Oulun seudun uusyrityskeskuksen somekanavat seurantaa, eli tuolla on Instagramissa, Facebookissa ja LinkedInissä on asiaa. Sitten vielä Oulun seudun uusyrityskeskuksen neuvojat, eli Anneli Rintapaavola yritysneuvojana on tänään linjoilla, ja sitten Jarmo Siipola myös yritysneuvojana. Ja sitten on Shefat Islam, joka tekee kansainvälistä neuvontaa useammalla kielellä. En nyt muista niitä kieliä kaikkea, mitä hänellä on, mutta monella kielellä. Ja sitten tässä hän kuuluu Business Ouluun, niin hänen sähköpostinsa on erilainen. Ja sitten Tuija Aitooja on Oulun seudun uusyrityskeskuksen toimitusjohtaja. Hän tekee myös yritysneuvontaa, mutta tekee sitten paljon muitakin juttuja. Mutta siinä on heidän yhteystietonsa, ja sitten nettisivujen yhteystietosivulta löytyy lisää. Ja sitten mun nimi on tosiaan Satu Lankinen. Saakakomsilla on yrittäjänä teen koulutusta, yrittäjyyskoulutusta ja markkinointiin liittyviä erinäköisiä viestintään liittyviä
asioita ja mielelläni verkostoidun teidän kautta, eli LinkedInissä esimerkiksi voitte laittaa kontaktipyyntöä. Näin. Nyt on tämän päivän setti päästy loppuun asti. 2 viikon kuluttua on starttirahaa. Sitten nämä on joka keskiviikko 2 viikon välein samaan aikaan. Ja linkit näihin koulutuksiin löytyy sieltä Uusyrityskeskuksen nettisivuilta ja tervetuloa muihinkin mukaan. Kiitoksia. Kello tuli 11. Onko siellä jotakin kysymyksiä tai kommentteja? Mä en niitä nyt näe, mutta jos Anneli kommentoi. Chatissa ei ole yhtään kysymyksiä. Okei. No, jos ei ole kysymyksiä, jos Annelilla onko lisättävää tai jotakin, mitä haluat? No eipä tosiaan lisättävää, että tosiaan jos jälkeenpäin tulee jotain tähän webinaariin liittyvää kysymyksiä, niin voi olla yhteydessä meihin tai ilmeisesti myös Satu sinuun. Joo, kyllä.